joku se mulle laittaa. Otsiksi oli tällainen. Kuitenkin ne vaan sisällä. En minä oikein päässyt siihen niin kuin tiedän. Just Niko Retsi. Hyvä on sisällä. Muistaa. Hyvä. Haluais remmenä? Oikein kuulettaa remmit. Tässä muuten kyllä kristattu tuo remmiä. Sitten mä annan mennä. Joo, kyllä se oli vahva. Hyvä vähän. Paketti on hyvä. Katsotaan löytää jotakin muuta. Mulla on tosi rippumainen tuonne. Niin. Joo, saattaa mulle tänne unnaripuolelle. Mä kokkeilen siinä. Tänne. Juu. Mä kokkeilen hyökkäys. Just sinne. Siinä on semmonen millikolon. Tähän löytyy. Komppi, joo. Annetaanpa alusta. Ei niinku mikään tää kuntoon löydy. Aika nyt lähissuoksin vähän täällä. Älä mulla on. Siitä vaan väännät. Mitä harjoittaa? Siitä vaan väännät. Kaikki muut päivät. Samaa lajissa on lähdet slippaamaan siihen. Joo, ei varmaan, koska se on Samaa lajissa. jos se muut eteenpäin. Saa milloin tahansa vääntää. Niin olisi käsi ihan tuolla. Jos me kokkeilen sitä omaa. Täysin voima. Tuntuuko sekin mun mitään? Hei, se mun peukalo ei näe sitä. Hei, mikä tommonen otetaan? Olisiko itsellä joku koulu? Peukalo. Noniin, alempaa vielä yhtään yli. Alempaa, ei näe. Ei muuten näe. Mitä? Ja se viimeisekin menee riikkuu. Eikö mä olin viimeksi tämmöisessä asennossa ja liikkuu tähän oikein. Pitkä sulla käsi, se on saa. Tämä silloin mukaan jos niin on Sitten lähteekö oikea suuntaan lähtee? Ei mulla mitään. Mä oon mähä. Mä höpöön, mä oon mähä. Mitään. Mä oon mähä. Sanoisitko vähän? Se monipuolista Ei ylös. aivan taakse. Eikö huupissa? Ei ylös. Se on kosolti takana ylempää. Ei vittu. Santeri, pistä tuo pöytään. Vittu mun peukalla ei näkynyt missään. Santeri, tää ylempää kiinni. Ylempää. Kaivat ylempää. Jamikin huija, niin huija sinäkin. Kaivat sieltä kun ne. Vittu mikä kusee. Se oli sylivä liikaa.
Apina indeksi. 2,5 metriä varmaan. Eikö kierrostöä sanoa? Eikö, se on tulla niinku takiainen tulla. Yli 2 metriä komiasti kumminkin. Voisi jo milloin takia? On 20. Voitko ottaa kerran ihan vettiin? Niinkä? Vettiin ottaa. Enää rupee sieltä. Leiterääntä. No vittu voi tulla, mutta otat sen vettiin ottaa. Näkyykö Santeri pelkä? Näkyy. Ei varmasti. Näkyy. Ei vittu. Näkyy. Vähän tekään sit. Noniin. Näkyy se. Joku pikku vilaus, niin veidetään. Kyllä me leitetään, että se on keskiä. Niin on. Matsi alkoi jo. Silloin saa sen jälkeen saa vettä omalle puolelle. Helvettiä. Siis tuo... Siinä saa hirviä tunteita. Niin saa. Mutta tuo on mihinkään. Captain Armbrust. Siis tuo Juvosen topi. Niin, mä vein Topin vei silloin yläkautta, mutta Se oli hieno. se oli kyllä hyvä niinku, että sai sen yläkautta, koska ei mulla Topi on kyllä niin kovaa niinku huukissa, että ei mitään. Ja vaan niinku Se oli 100 kiloa rollarissa, mutta tälleen, että se on aivan älytön. Kokeiliko sinä, kun tuntuu pein? mä sain Topin niinku Se vähän niinku pysähteli. se yritti niinku vissiin livetä. Niin sain sitä niinku vähän niinku vielä sain perkalasta ja sain viestiä. Mennäkö me ensi vuonna SMiin? No meni tosi hyvin tänä vuonna. Jos. No. En reenaa. Milloin te Ei voi mennä ilman reenaamaan. Reenaat vähän, kyllä sä kerkiä. Kyllä sä kerkit reenaamaan. Ei enää kerran. Viime SMiin niin aloitin just joskus Ennen puhuttiin 4 vuotta. no joo, mutta käynyt silleen niin 3 kertaa vuodessa. Mutta siis viime SMiin niin aloitin silloin joskus marraskuussa aloitin reenaamaan. Mutta ainakin siitä saa semmoisen Niinku tosissaan. käsityksen, että Kyllä se viskot ainakin kehittyy varmasti. Joo, mutta se oli vitonen sulla oli paras. Se oli aivan älyttömän. Mä ootin vähän enemmän. hävisit tämä muille Siinä kanssa pitäisi näitä on päkillä toisen. Niin, tietysti. Joo. Ei ole näin pumppia, ei ole mennyt varmaan koskaan. No, en oo tänä viime aikoina muuta kuin sivupainetta reenannut, mutta mulla on helvetin älkä toi käsi, niin et pysty yhtään vääntää. Joo. Sitten mä miten haluaa. Teetkö Santti vähän vääntää? Mitä? Väännätkö yhtään? Yritin mä. Ai joo. Kuin myöskään, vittu sama efekti. Suoraan katoin voi tehdä. Joo. Tarvita reenaa, jos se vahvistus. Ei se reenaamalla vahvista. Eikö? Ei. Entäs viinajuoni? Joo, viinajuonilla se on kaikki täällä kato. Ottaako nuuta? Minä kyllä autolla, niin en varsin. Muuten kyllä. Enää tässä. Niin, no joo. Joo, tuo on vahva suunta tuo. Mulla ei varmaan muuta suuntaa ole. Oi aukeaa kyllä ilkeästi mä sormin. Ei, mitä minä keksin? Liippaa vähän se. Jos me koetaan vähän niinku vaikka ylämäärä. Kokeilenko? No, katsotaan pitäis tulla Mä sormin. pystyn tällä vääntämään. Tää on Joo, leikattiin kesäkuussa, niin Paha sulla on kyllä kanssa toi kukka. paljon heikompi on oikein. Se on niinku mitään järkeä. Niinku Antti pessee mua vasurilla niinku pikkupoika. Miten pikkupoikaa pestetään? No niinku tälleen. Ei ole. Mä heittäisin ne johonkin ojaan. Ei tuota voi laittaa. Kädet toimi ollenkaan. Jännä, ei ne sormet aukea, mutta se menee. Mitä nyt olisi? Mulla ei oo mitään. Ei ei jaksa niinku näin. Sun pitää mennä haihuukkiin taas sitten slipata sieltä yli. Ei siellä. Minä pääsin tuon. Joo, on se näin.
Näin se on. Sulla on sitä grippiä kumminkin. Mä yritin ottaa raiseria pois. Ei, ota se, ota näin. Ei kestä näyttää sitä tuulaa. Kuinka aivan sairas se Antin voitto? Aivan sairas. Mä vetin melkein se siis varmaan millin päässä tappio Antti veti sen takaa. Antti, sulla on King Kongin voitto. En mä saanut sulle sitä huukkia, se vieläkin. Mullakin tulee aina Kimmosta mieleen se Shrek. Hyvin lempeästi. Minä. Mä oon kiinni. Kyllä Kimmo voisi saada paljon paremman gripin ja mielestä. Kimmo antaa paremman gripin. Sen ei tarvitse huijata. Mä oon tässä sen peukelussa tällä hetkellä. Aika häkkää jo toisen kouluun sitten. Aivan pöliä vaan. Mitä? No joo, kyllä mä haluan mennä sinne. Ei tuu niinkö. Okei, joo. Ja käytännössä sitten myös kahden niin opettajan lisäksi, niin se on aivan todella mahtava tilanne. Usein meillä on Erkka mukana, joko sillä lailla, että pystytään laittamaan. Se on aivan uskomaton. Ja vaikuttaa ja sillä on niin suora vaikutus tällä, että on resursseja niin siihen niin monen lapsen tuleviin opintoihin myös ja elämään. On siihen millä tavalla ne oppii hallittamaan. No. Strong motherfucker. Mä luovutan. Tai outapas itse asiassa vain vitoset. Ja siinäkin on niinku vitosille 2 eri kenkäeteistä. Että vitosille ja vitosille, jos semmoista kaikki niin yhdistämistä sisään ja isot rapput. Iso koulu, missä on pienen koulun meininki. Onneksi on tarjota myös. On ja aivan. Tuntuu, että niissä pienissäkin kouluissa on nykyään ison koulun meininki, että resurssit on vähissä ja auktoriteetti on vähissä. Keskilinjahan on se. Kontrolli. Eikö se oo? Pitäisikö kattoo? Ettekö te pääse lähtemään? Eli... Sehän on keskilinja. Hei, älkää puskaa. Otappa ote. Tuonne päin. Ollaanko nyt tosissaan pitää? Nyt ois. Meni. No mutta milloin te lähdette? Niin. Tämä pyörittelee ja tällä otetta. Niin jo. Ei tuu valamista tuosta. Suorasta ran. Suorasta. Vuosi. Niin. Tää on ihan oikein. Noniin. Saattaa tuota yliotteen ottaa. Vahvempi ukko vielä tätä. Oi. Vielä. Essää.
ostattaa sillä. Niin onko säkin käynyt reeneissä? En muista monesti, mutta ainakin 5. On se vaan vähän. Huijari saa. Saa sulla joku kaveri välistä. Oota vaan pari vuotta, kun mä saan 20 kiloa voimaa joka liikkeeseen. Niin... Santerikin kerkee voijentaa 2 väänteen. Siitä tulee pelottavaa. Siis Santeri, kun se on aloittanut niinkö nyt loppukevään. 2 päivää sitten. Niin se on aivan niinkö siihen nähden. Hänen kanssaan. Joo, aika hyvin vois mennä niinkö, jos joku... Onhan se erilaista. Mut se ei oikein reiluun, Matti, kun sitten kun mä oon piikissä, niin sä oot jo eläköitynyt. Mikä ikäinen sä olitkaan? 25. Ai saatana. Meillä ei tule ikinä ole semmosen rehtiä massia. No ei kyllä. Epäreilu. Näilläkin on mittaa kuitenkin vähän enemmän näillä kaikilla, että jos näin Vähän tähän JP:kin vielä. vaikka kahtoo. Niin jo, ja oli helvetti kovaa kun mahot. Mä rannen rutiisi, kun mä sen kanssa vähän. Eikö? No mutta kuvitellaan, kun mä oon 3 ja Matti on 5, niin sit kun mä voitankin sen, niin se vaan sanoo, että no, mulla on tässä ikää, mä olin ennen nuoria vahava. Mä ikinä en tuu niinkö saamaan. Mutta mitäs Matti on niinku Devon larrat? Se vaan niinku vahvistuu, kun se vanhenee. Tiedä vaikka. En tiedä. Saattaa olla kyllä, että alamäki tässä on enää vastassa. Suuntaa ylöspäin. Jalas. Leader! Sun pitää huijata. Pitäis vähän. Eikö voi kiva mikä tuolla? Heti tuo. Aika känni. Ei tarvitse. Miten se nui meni? Kontin. No, sieltähän se. Äännä se. Joo, ei ollutkaan. Ainakin 5. No niin, laskuvuoro. Hienoa käsiä. Kimmokin on väsyneen näköinen. Nyt ois paikka, kato. Kumma on alkoon. On ehkä käynyt Kimmon kanssa mä oon viimeksi vääntänyt tuossa. jotakin kertoja vähän vääntänyt. Ai saa. Pari vastaista ja joskus Ai saa. karulla. Mitä siellä sitten on? No siellä on se on ihan perussali. Miten se eikä ollut! Tuomari lähetti jo. paljon enemmän. Joo. Ei oo vittu kummaa. Saatana vähän hävits. Pitäis alkaa vääntää kättä. Se on tässä yhdessä. Enkä oo. Sä oot vaan voimistunut. Hyvin toimii ranna. Lasse Hyviä VMA:ta viime viikolla. Yritä! Mutta kun ei kuppi pidä. Mutta koreen. Kontin. Se aika 2 sormen leveätä, kun se oli tyyli. Mun mielestä on aika tärkeää, että se on niinku tuo luu alla. Siinä pysyy parhaiten. Okei. Näköjään Lasse vahvistui paljon viime viikon reeneitä. Kyllä. Reeni kannattaa. Jäi löysälle, saatana. Uudestaan.
Tupa seuraavaksi. Lasse on vähän väsynyt. Kumpaa vastaan? Lassea vastaan. Lassea vastaan. Ensin väsytettä. Mitä? Oot sä... Hengestä. Haluatko täyttää vatiin? Vatiisi. Vatiin. Ihan pumppii. Mullakin on ihan hyviä. Voi laittaa 50-50. Aika raaka. 60-60. Aika kovat suhteet. On. Sä oot niinku vahvistunut tähän. Ei se on rannetaan, pitää mennä puhtaan. En närkään. Ei. Närkään. No mä justiinsa oon kaikille kertonut, että mä en ala alas. Koska mä koon itse. Mä olen kuulevina, että se hakkaa kaikki kuulemaan. No siis kyllä mä voitan, mutta en tiedä jaksaako just nyt. Mä olen jaksa ennen. Jaksaa. No niin. Tältä se tuntuu. Tämä video on ensimmäinen pätkä. Ensimmäinen pätkä koko video. Ja täällä oli hyvin pieni mustelu. Mutta tää on ollut se, mikä on ollut kipiä. No varmasti molemmat tullut silloin nyt keskiviikkona. No ei se katkenutkaan. Jaa, ehkä se katkee. Niin tavalla. Jossa ei ole aikaisemmin ollut. Ja tässä on semmoinen haapikin musta. Vähän antoi löysää. Ihan vaan niinku näytön vuoksi antoi vähän löysää. Joo, hyvältä näyttää. No siellä on vielä Final Bossilla. Istuu penkissä. Niin, siellä tuolla. Niin että jos täällä alkaa liikaa keulimaan, niin... Näytätkö ärkä nuudeli? Vähän tän näköjään tämmöistä. Sulla on niin härkki tuo kulumatta mä vikin. Ei, kyllä mä oon tässä päin. Oletko sinä mä? Se menee poikki. Menneekö? No eikä se poikki. Ei siis tuossa oli tuo lukkokuluma. En mä siihen halua saatana vääntää. Ei ollut 50-50, se meni. Kumpaa pesä on kumpi prosentti? En mä muista. Ei muista eikä maista. Ainakin tämä on raikasta. Ei ole raitista, mutta raikasta. Niin, voi vitsi. Ne vaan kävissä. Sekoittaja ei muista ja... Kumpi on raittimpaa? Klökkä vai viini? Joo, ei menisi. Kato kyllä. Mä vein sen pöydän ensin. Veitkö? Täällä ei ole tuossa ainoastaan läpi. Onko täällä Kingoksen teepoli niinku alakerrassa? On niin Aleksi jo väsynyt, kyllä sä voitat. Joo. Montako Joo, sen takia vaan. Kimmo tippuu pöydästä? Jos Aleksi häviää, niin se on se väsymys sen takia. 15 minuuttia silleen, että Kimmo on toisella puolella. Ei kukkas. Mulla on nyt semmonen olo, että mä oon vaarassa. Aleksi, tee jotain. No niin, saa vääntää Aleksi. Pelottaa henkini puolesta. Ei se oo kuin pelkkä käsi. Ei, Kimmon kitti. Niin joo. Hellä karhu. Semmonen niinku ruskea karhu, et ei se raatele kuin pikkusen. Pintanaarmu ja 6% amerikkalaista uskoo, että ne vois voittaa ruskea karhu. Ei ole ne tunkki, mikä mötty. Ei se on niin... Ei tuossa mitään jää. Ei se heipa kättä se vaan. Lapanen on näin iso. Haluan reipiä. Mä nerikki, mä tiedän sen kyllä. Se hajuussa. Niinpä. Mitä kaivet? Kaivaa. Mä tiedän tunteja, jotka hiipää äämäämistä. Ei se ehkä ihan ollut opti. Oi härski niin. On hyvä tulisi. Oi, mun
pitää taas 2 tuntia vähän levähtää, eikä pystyy vääntämään ulos. Mulla alkaa olla oikea pallo. Hyvä reitti sieltä. Mustelma vaan jäi tuohon. Mene sinne sitten. Sitä aletaan kehuskelee täällä, nyt kun palaa, niin pitää mennä pöytään. Ja jos täällä nyt ole mitään. Onko tuonne Santeri ihmekkä, että se hävii? No ei, me nyt Minkä päällään tuottaa voimaa, tuo ja minkä? Kyllä pitää torna. Voisin kokeilla tuota vasuuria niin remmeillä Lassin kanssa. No kokeile. Siinä on hyvä lopettaa. Siinä on vähän. Ai kauhean syö. Jotenkin sun pitää saada joskus tuolla. Ei meillä oikein tällä hetkellä muuta ollut. Akumoksi on yksi. 15 vestiin. Seiskavitosissa niin vasemmalla käydään Akumoksi ja se on helvetin. Startteja on ollut kyllä Suomen mestaruus. On ollut ihan mietitty tää asia. Mitä sä olit tuolla Mekin Parasiteikselle niin ihan hyvä vasta. Olisiko saanut SM? Vähän roinapasta. Tästä. Joo, ei siinä vaan niin mennään remmeen. Kyllä sä vastaat tolle. 25 vuotta tai jotakin semmoista. Se on aina sitä sieltä. Siis voivat tehdä. Niin, kyllä se pistää se. Koska mulla tämä on vahvempi mitä tämä, niin se vaan niin pettää. Kyllä. Se on tarpeeksi vahva siinä. Se on. Tämä kyrin pitämä. Joo. Eli niin yrittää pettää näin ennen kuin se, että päästään. Joo. Ehdottomasti. Kyllä. Vaan turhaa antaa toiselle vasemmille. Kaikki aina lähtee sille hallituksen taas jotenkin, että se saa sen koko hemmetin. Eli jos mä sua vastaan, niin mä pyrkisin heti ottaa se kiinni. Niin, se on nopea. On siinä myös kondista paljon, sillä pitää olla rantainen kyynärpää, se lähtee tätä tekemään. Niin, mutta tavallaan tämä mietin. Kimmo vasitettu. Ota Jussi kaksinkäsin. No, yhtä iso. Minä niin siihen. Ota vaan. Saa tuon perhana tuonne. Ei sinne pääse. Ei sinne pääse näköjään. Ottaa luulot pois. Niin se vaan esittää. Ei se oikeasti ole niin paha. Anna Kimmo ranne kokonaan edes. Löytä vaan narisee kun mennään takaisin. Rannekennot päässä. No se kohtaa ilmaan, tuolta ne ottaa takaa. Niin kaiken pois tästä. Ei se. Oli hyvä. Hyvä vähän. Ja se on vähän jomouttanut viime yönä taas tuo kyynärpää, tai esikyynärpää vaan sen. Kaikkia kisoja, MM-kisoja tai Suomen mestaruuskisoja tämmöisiä. Joku voittaa kultaa. Siellä ei oo Kimmo Kurtti on osallistumassa. Niin. Se on se kovin jätkä täällä oikeesti. Pitää nousta siinä. Santeri, Kimmolla sitten vasuri paljon heikompi kuin oikein. Tai ainakin niin se on mulle sanonut. Joo, se vasuri niin ei sitä mihinkään oikeesti. Siltä se näyttää. Joo, ei täällä oo ketään kapaa. Ei. Kuka tuolla on Matti? Se on tuo tuomaroja. Siellä on 2 kaljua enten. Se on Heikki tuo. On se ehkä vähän se. On se ehkä vähän se vähän jotain. On se vähän. Tulmään vielä. Se on hyvä. Tiedättekö mitä yhteistä on meikälä ja Suomen vahvimmilla käyvääntäjillä? No mitä? Kaljupää ja leukaparta. Mä tiedän.